Kokemäen linna on keskiaikainen vuonna 1367 purettu linna satakunnassa Kokemäellä. Se sijaitsi linnan luodolla Kokemäen joessa noin kilometrin Kokemäen kartanosta luoteeseen. Luodolta on 1800-luvulla tehdyissä kaivauksissa löydetty myöhäisrautakaudella ja varhaiskeskiajalla ajoitettua esineistöä. Tutkijat ovat tehneet luodolla 4 inventointia, mutta eivät varsinaisia tutkimuksia 1800-luvun lopun kaivauksia lukuun ottamatta. Kokemäen linna sijaitsi strategisesti, siis sotilaallisesti erinomaisella paikalla, siis Forsbyn koskessa Äimälän kylässä, noin 3 kilometriä alajuoksuun Kokemäen keskustasta. Sieltä pystyttiin tehokkaasti valvomaan paitsi joen liikennettä myös sen molempia rantoja sekä kosken alapuolista suvantoa. Luodon erottaa eteläpuolen mantereesta 2 kapeaa joen uomaa, joiden väliin jää pieni saari Katavo-luoto. Mahdollisesti linnan rakennettiin vuosina 1324–1325, jolloin Matias Kettilmundin poika toimi Suomen käskynhaltijana. Läheiset pronssi- ja rautakautiset kalmistot kertovat alueen olleen käytössä kuitenkin jo varhaisemmassa historiassa. Satakunnassa oli samaan aikaan toinenkin linna, Liinmaan linna, joka sijaitsi Eurajoella. Maakunnan asukkaat valittivat kuningas Albrecht mecklenburgilaiselle kahden linnan ylläpidon olevan heille liian suuri rasitus. Kuningas antoikin heinäkuussa 1367 määräyksen, jossa hän valtuutti Dietrich Vier Eggen, Nils Kettilmundin pojan ja Ernst von Rotzemin purkamaan linnan ja perustamaan sen uudelleen johonkin sopivampaan paikkaan.